Moni kokee strategian sanan vaikeaksi ja itselle etäiseksi. Osallistetaan ihmiset, mitä asiakkaamme tarvitsevat. Kuunnellaan herkästi ja arvostetaan tätä viestiä. Myös suuriin kysymyksiin tarvitaan vastaukset. Minkälaisia suurten kivien siirtoja tarvitsemme? Vastaukset tähän johdolta ja hallitukselta. Yhdistetään edelliset 3-4 läpimurtoteemaan ja muutamaan tavoitteeseen. Koko ajan yksinkertaistetaan käyttäen helppoa selkokieltä. Työn merkitys motivoi. Voisiko yksi sana tehtävämme korvata haastavat käsitteet missio, visio ja strategia? Yksinkertaista lopputulema yhdelle sivulle, miten voitamme. Voit kutsua sitä strategiaksi, jos siltä tuntuu. Kukaan ei halua hävitä. Pelin voittaminen innostaa kaikkia.